Siihen painokset, jos tulee tuulee enemmän, niin sitten se ei... No ne voi viedä sitten myöhemmin, Kuulkaa, kun te. tietää, mitä... Voit se. Niin, et sanoin, että ne voi viedä myöhemmin, kun tietää, mitä tarvii. Niin. Sitten viedä loput. Kun ei se ole kuitenkin kuin ennen neljäs marraskuuta, kun laittaa ne, niin... No isot ruutut pitää ehkä... Siinä on kuitenkaan kauan aikaa, ne on, niin ne voi laittaa sitten. Onko täällä kulmas jotain? Jos tuu, niin ettei käy. Mikä toi on? Mikä? Tuolla kulmassa toi. Häh? Kulmassa toi. Se on jalka. Se on jalka. Se, että pääsee vesi pois sitten. Ylimääräinen vesi pääsee niin pois. Joo, niin on. Se, mistä pääsee ylimääräinen vesi pois, kuulikkaa iti. Jees. Sitten jos ylimääräinen vesi pois, ettei niinku... Ei huku sen vetää ihan kuitenkaan. Jos on liian vähän, niin ei saa riittää. Jos tässä on liian paljon, niin ne hukkuu sinne. Elikkä... Sitten se toimii samalla tavalla, että kasvi imee sen, mitä tarvii, niin se on aina oikea määrä. Ei liikaa, mutta ei liian vähänkään, just sopiva määrä. Jätkä. Niin sitten se ei saa liikaa, että se hukkuu, mutta se ei myöskään liian vähän, vaan sen, mitä se kasvi tuohon imee. Ja ylimääräinen, mitä se ei tarvii, tulee tuolta sitten. Niin se on. Aina oikein. Tarpeet, mutta ei liikaa ja päätöstä. Ei liikaa, mutta tarpeet. Minä. Mutta. Minä lähden editoimaan tätä kohta. Siis periaatteessa on sen suhteen realistinen, että... Häh? No periaatteessa ei saa ensin editoimista kutsua, mutta minä vaan lisään alun ja loppujutun. Alku, intron siihen ja sitten se on siinä. Toi täytyy viedä. Kun ei mulla sinänsä oo mitään sellaista sen suhteen. Tai se ei ookaan, kun mun pitää... No mutta onko se niin kun vihdoin saatiinkin se sensori melkein alas asti, että se enää oo sitä sensoria kauheasti. Niin. Ja kun sekin, se ei toista saatiin silleen, kun saksalaisten kanssa vedettiin se oikein, niin se on sillä... Perunaruukku ei ollut... parastoon. Häh? Viedäänkö ne isot ruukut parastoon? Joo. Jos mä saan ne mahtumaan. Mitkä ruukut? Perunajat. Niin siis ne, jo totta kai. Koska sitten niitä voi käyttää ensi vuonna, ei tarvitse ostaa alua. Joo, tehdään ei tarvitse ostaa niitä ruukkoja, mutta kun nää ainoastaan nää kanssa, pitääkö se tutkia kanssa, että vastaavanlaisia sitten on. Sitten kyllä. Ja voi laittaa niitä sitten. Niin ja noin pitää ottaa talteen. No mutta siellä on jotain kakkaa. Aha. Täällä on se, millä se tehdään se reikä. Nehän on tehty jo. Ai mikä se on se juttu? Tämä, mutta tällä voi... Se on se, millä tehtiin ne reijät niihin. Mutta me ollaan tehty jo ne. Niin, ne on tuolla mustassa laatikossa. Onko tossa siemenen vielä jäljellä? Kuuliks äiti? Onkohan tässä vielä siemeniä jäljellä? Tässä taitaa olla muuten siemeniä vielä jäljellä. Häh? Vaikka ne oli tossa vihreässä, mutta ne oli vähän kasvanut. Joo, no en tiedä, täytyis tosta... Pitäis pistää... Missä ne täällä sit oli? Ne oli tässä. Ahaa. No tää oli varmaan kiinni, että tää on. Niin. Se ei ollut varmaan kiinni silloin. Onks tuolla vähän reikää? No vähän on, siis kulma. Mut sen pystyy paikkaamaan. Jää helposti. Vaikka huomioon. Tai se on niin tällä hetkellä. Sitten ne muut jutut tulee tällä hetkellä. Ja talossa. Joo, ruukut pitää viedä ja sitten noi vihreät kepit. Häh? Noi vihreät tukikepit varastoon. Joo. Mä käyn hakee se, tai siis toi pitää nyt sitten tämä. Voi sen isinkaan kohta kantaa. Siellä on muuten vähän vettä vielä siellä alhaalla. Se onnistuu tähän. Ota tuosta toista päästä kiinni. Toisesta päästä kiinni. Ja kaadetaan. Ota se tulee näin. Se pitää nostaa ylös sitä. Ei se pysy itsestään ilmassa. Ei kun oot, niin se käännä sitä. Sit se tuo siis oot. Kaada vaan. Tänne näin ja
kääntää uudestaan. Sellainen se tulee se. Kaataan vielä. Näin. Vielä käännän vaan. Näin se tulee sieltä. Vielä käännän. Voi mä nyt kaapi kauhalle. No mut näin se käy nopeammin. Onks se väliä? Ihan vähän missä. Minä lähden. Noin. Siinä. Siinä se on. Noin. Tää on sitten valo. Häh? Mitä? On niin kuin auringonlaskun aika on nyt. Nyt on auringonlaskun aika. Kuulikkaa äiti. Kun nyt on auringonlaskun aika, äiti. Joo, se on alkaa. Niin kato, sitten syttyy aina auringonlaskun aikaa päällä ja samoin auringon nousun aika. Tiedätkö sitä, äiti? Tiesin. No niin. Ihan niinkin selkeä juttu se oli. Ei sen mustikkaan pyö olla. Ihan niinkin selkeä juttu se oli. Ei se sen kummempi. Kiitos täällä. Mut ne valot pitää. Mutta nyt käännetään sitten toistepäin teitä. Kun laitetaan noin valot. Valot sitten. Sen ääni mut pitää ottakas hetki. Tarvitaan zoomissa kun mä laitan tän. Näette paremmin sieltä, niin. Noin. Nyt täällä teet valoja luokse, missä ne valot on. Joku toiseen suuntaan, näin päin. Missä ne valot on? Tässä enää. Missä mun käsi on tässä? Joku toiseen suuntaan. Ja siinä se on. Noin. Ja siinä. Siinä. Siinä te näette. Noin. Niin otetaan nyt ne seuraavaksi pois. Ai niin, kun ne jalat on noin. Mitä? No kuule, käännä se ympäri. Ja näin. Näin ne lähtee. Tuohon. Kato, mä näytän sulta. No. Kyllä ne lähtee. Mä tiedän, elä sille eteen. Kyllä me oot kavutella, onko se multassa jalossa? Mä tuolla syömäpuikolla. Millä? Syömäpuikolla tekitään. Millä syömäpuikolla nyt tekitään? Mä käytän niitä. Ei me rupeita niitä. Sehän pitäis saada varmaan varastamattomasti. Noin. Vai mitä siellä on? Ne voit laittaa kyytiin noita muita muovisia maljakoita. Niin voi, aivataan. Niin voi. No, tuut se munkaan viemään sitten. Sä voi ottaa suoraan nyt, jos ei se haittaa. Ootas mä ehkä vähän. Lähteekö sitten, kun ne vähän kuivuu, niin ne lähtee sieltä pois? Niin sit, kun ne kuivuu, ne lähtee koputtamalla. Että ne, sitten ne saa helposti pois. Ja nää pitää kansaa. Nämä. Joo, mä otan nyt tonne. Mikä tämä on? En tiedä. Onks tää joku? Ei kai se. Joku vaan. No. Noin, mutta nyt siis asiaan. Otan tän. Tämän jomman kumman. Minkä mä tottasin nyt jonkun? Mä otan sen lapion vaikka. Ei. Täh? Ei ole monivuotinen. Ei kasva tomaatteja.
Kun noin yksi kerta yritti kasvattaa tomaatteja, niin sitten saisi... No ne voi ottaa toisellakin kertaa. Pitäis vielä varastaa. No ei, kyllä periaatteessa voima katoa, että pitäisi olla semmoinen nukkeli yöllä, että ne menee rikki. Liian kyllä. Nyt on semmoinen niin kuin... Jouluvalot on eriksi, jotka kestää pakkasta, on tehty erilaisiin olosuhteisiin. Hei. Minkä roskapussi? Ja sitten loppaa ne, mitkä menee varastoon. Roskapussi. Kyllähän olisi käytetty sinne, kun on montakin. Siis sellaista roskaa, tiedätkö, mitä tarkoitan. Sellaista. Valtionroskaa. Valtion käyttöön. Mä lähtsin... Noin. Saatais tämä täältä. Tuo on niin vaan, kunhan on vaan niinku... Noin. Siitä se. No, lähtee mitä lähtee. No, no tää lähtee sitten taas. Anna tuon peron, kuvaaks tää? Kuvaako tämä? Kuvaa, eikä se vielä feikkikamera ole. Ei siinä muuta mitään tallennu, jos on kuvaus päällä. Jos sitä luulet. Se kuva on, niin se sitten mitään tallennu sinne koko ajan. Se tuonut jo 29 minuuttia. Sellaista se on. Jotkut tekee realistisia videoita, eikä rupea valehtelemaan. Sellaista se on. Elämä on. Kaikki ei käy kädenkäänteessä. Tappaa pystyy itseään ihan silmän räpäyksessä. Otan tämän täältä. Jos tekee, ei sitten kannattaa pysyä siis valveutuneena. Ja paitsi että pysyy valveutuneena, niin kannattaa pysyä myös tota noin niin. Kaikki ei käy kädenkäänteen, mutta oikeesti tälleen kädenkäänteen. Tälleen. Ja kannattaa myös pysyä valveutuneena ja ei tehdäkään mitään. Sitten. Miten se nyt näin paljon? Mä laitan tuota niitä puoli tuntia. Mitä? Teeskö näin te? Mä oon tullut täällä puoli tuntia, kun siellä lukee 26 jotain lisät kuvasaikaa. No voi voi. Sellaista se on. Elämä on. Elämä on. Jotkut elää tunteella ja taidolla. Ja rakkaudella. Otas tähän. Otan ne. Aina näin intomissia on varastossa. Ja nauttii elämästä niin kauan kuin että vapautta on. Että sille se vaan menee. Mutta ei sen puoleen, etteikö me vastaajattaisi vastaan tätä valejuonta, vaan sillä vaan, että sitä on vaan teille, jotka menet halpaan. Noin. Sitten pitää mennä huoleen. Noin rehut, noin se on. Huil, missä se on? Ottakaa se hetki, mä katon täältä. Periaatteessa, missä meillä on tää Philips Huema Etsästen. Onhan meillä se täällä, mutta katsotaan. Hue, Philips Hue. Käydään läpi. Tossa. Vielä eteenpäin. Ne kivet saa jäädä, kun katsotaan, meillä on jotain siihen valokseen painoksi silleen. Ota ne. Tossa. Philips Hue pitäisi nyt. No mä teen tällainen. Nyt mä tiedän. Arvatkaa mitä. Nyt mä tiedän. Mitäs toi tipuli, joka laulaa? Hetkonen. Hetkonen. Ootas hetki. Nyt mä muistan. Mä muistan.
Sehän on mulla se iPad jo laitettuna. Mähän laitoin sen iPadiin. Mä nyt teen... No. Äiti! Halo! Haa, sulla taaskin. Mieppä sinä, kun sulla on nopeampi ottaa ne pois, kun mä leudun. Mene mihin? Ylös hakemaan mun iPadin. iPadin? Niin. Sillä pystyy ohjastamaan noita valoja. Sitten. Teidän vanha tuossa peleen, että taas sitten laittaa ne erikseen ne jouluvalojen ajastukset. Tehdään ne eri ajastukset. Että ne... Ja toihan toimii sähkönä, sitten kun sähkö on sähköllä se on, niin se tarkoittaa sitä, että kusa sinä, sähkö sen silloin, sitä voi muuta. Ja sitten, ei muuta, ei, mä laitan sen. Sitten, niin nää, sen pitäisi olla siellä mun makuuhuoneessa, mutta jos ei oo, niin sit mä oon ehtinyt viedä sen sinne mun, niinku, no viihdehuoneessa mä kutsun sitä, mutta tuota noin, niin, voin oikein keksiä, kun mä en käy... Kun siis mä otin MR-matonomia, niin mä oikein keksinyt mukaan joku MR-matonomia ruoan, mutta masala, niin mä ajattelin keksiä, mutta... Mutta mä en keksinyt juurikaan sitä. Keksisitkö sä jotain? Kun on masa, niin Matias keskityt pelkkään masala, niin... MR Natural Man, niin sit mikä se voisi olla? Natural Room. No siinä se voi olla. Natural Room tai mikä room. Se voisi olla? Vai missä sä puhut? Garden vai mikä? Häh? Vai mikä se on? Siis toi huone niinku tavallaan, että kun se masala tai MR Room, miksi sitä voisi kutsua? Olisiko se Natural Room? Ei. No oikein. Olisiko? Mä en keksi. Yritin kaikenlaisia. Tämmösiä nimiä. Tää saa nyt vähän palata tossa, et just kantaa sinne. No laitetaan se nyt ennen kuin toi ehtii tehdä mitään. Saakin se laatikko sieltä yhdeltä? Liikasivu soi. Te? Vaurioittaa. En mä nyt. Saakin se laatikko sieltä yhdeltä? Samaa sen kankaa sen. Hae siellä ja sitten kaadu voiko tohjata. Mä oisin ihan tiedä nää roskat. Löysin verkosta tällaista. Mene. Kyllä se on aika hyvä kaikki tietäväinen. Sitten sopa senkin, kun mä kysyin kerran siltä, että kysyin sieltä, testasin, että tietääkö se sen jutun, niin minä, mitä se vastasi siihen, että korona on valta. Elikkä Sirja on mun kumppani. Mä en tiedä, missä se laatikko on. No, tuolla noin, tuolla kaapissa, jossa se varmaan on, eteisen kaapissa tai jossa. Vaihtoehdot ovan eteisessä siellä kaapissa. Ai noitten laatikko? Niin. Minkä kokoinen se on? No ei se kauhean suuri kun noin ton kokoisen, mutta kyllä silmä koko... Mutta ei ikään mininenkään, että suurin piirtein, mitä mä nyt sanoisin. Mutta täällä ei täällä tuota eikä vastin, että... Ja en mä tiedä, että ei ole nyt sellaista, mutta... Suurin piirtein tämän levyinen. Ja tämän korkunen. Mun mielestä oli viimeksi tuolla jossain muovilootassa. Joo, no käy sekin, jos se muovilootta on vielä tallella. Niin käy sekin, kyllä ne siihenkin voi, että jos ne on vielä jossain tallella. Ei kun se on tuolla. Niin, aivan. Se menee täältä. Tuolta. Ja... Tuolta me saadaan. Laittaa. Eikö noin voi olla tuolla? Ja sitten... Tää... Noin. Ei kun... Demetsoraa. Tervetuloa. Päättyy.
Tolle. Sitten me saadaan. Eikö hekkonen? Ei kun miten tälle. Tolle me saadaan sen oppi. Tollaiset liian. Noin. Tota, mitäs toi, toi? Mikä? Siinä se on. Toi, mikä toi nyt on? Suihkulähde. Se hetken aikaa siinä kuivu. Varmaan ei muuten, mutta vaan että just sillä ehenä, että voi ensi tällä kesänä käyttää. No laita sä valot. Eikö nyt valot pois päältä? Tai sen se omia valoja ottanut pois päältä vaan. Mä voin kantaa toi myöhemmin. Tai löyt ihan valot. Omat valot on päällä. Kaksi mitä se ei. Mä vien nää kivet tänne talteen. Ota sä ne valot, mä vien nää ja katsotaan mitä pystytä varastoa noin. Pitäinhän voittaa tälleen kato. Niin kai. Se joku pitää. Laittaa uudet, kun laittaa joululle. Nyt sen pitää vaan kirjoittaa varmaan... Ai niin, tää pitää vielä tehdä. Ja et mihin te laitatte ne? Hetkonen, niin tää pitää hetken laittaa. Te saatte parkittaa itse, et tiedätte mistä nää löytyy. Mä en rupea näitä. Kato, kato! Nyt sulla alkaa toi toimetta. Nyt se ei kiinni jonnekin. Se on maton alla, älä vedä sitä. Pistä siihen, pidä, ota toi. Mä pistän ne tohon. Mä olen tän hetkistä. Noin. Näin mä laitan sen. Onko se puhelin siellä? Puhelin on siellä. No mutta mä ottaa, tehdäänkös tälleen nyt, että mä tästä mä jatkan kohta, jatketaan se kohta, jatketaan. Noin, nyt alkaa tapahtumaa taas täällä näin, että tuota, täällä alkaa tapahtua. Täältä mennään nyt tänne, niin siinä. Odotaan, kun käynnistyy täältä. Noin, se sieltä tulee. Ja sitten takapiha suihku lähde. Mennään tänne. Ja ajastukset otetaan sieltä nyt tämä näin. Noin. Ja sitten otetaan. Katsotaan, niin me voidaan katsoa täältä. Tähän näkyy nämä. Katsotaan, näkyykö täältä virran tilasta. Näkyy. Okay. No, näkyy tuo. No voi sitten sieltä. Mut nyt ne on hoidettu. Noin. Ja sitten, kun ne on hoidettu, noin, niin sitten me otetaan tänne. Ja sitten tämä vädikin on hoidettu. Noin. Näettekö te nyt tää? Vähän käännätte tätä alaspäin, niin näette vähän kuva täällä. Te ootte jo johon. Missäs se menee? Jos mä siirrän teitä vähän eri kuulla kuin vähän kauan. Ehkä nyt te näette. Nyt te näette, kun mä täällä vaan. Vai nyt te näette? Näet sitten.
kun mä laitan nämä. Sitten tähän tulee sitten vielä jouluoloja asennusryhmäkin. Tulee sitten teille jouluvaloasennus joakin, mutta sitten myöhemmässä vaiheessa. Tai no, joo periaatteessa myöhemmässä, mutta siis ei sinne ole niin kauan aina aikaa kuin ne ole. Sitten saatte sen ihan tässä puheenjohtajan sen kanssa. Ei kauan. Saatte näin. Noin. Sitten noin vaikka tonne. Siksi aikaa. Mä alkan näin. Laitan loppuksi tänne päälle. Niin tänne samaan, että löytyy sieltä. Alas me tänne. No. Tätäkin ensin sitten. Mistä sitten? Ai niin kun se menee, mun pitää irrottaa. Oottakaas hetki. Mä käyn irrottamassa tuon toisen irrottamassa täältä ensin. Tänä ja tänä. Noin. Saadaan päältä täällä. Mikäs tämä on? Katsotaan. Mikä tää on tää, joka tulee täältä. Tää laitetaan nyt samoin, että ne helpommin pysyy siellä. Tai siis sillä tavalla, että semmoisen, että helppo laittaa niin huonotaan. Toi ensin, sit me otetaan tämä. Hyvä, joo, siinä. Tuolla voi olla. No. Siinä. Tänne. Sitten tämä. Otas. Mistäs toi? Tuolta. Otas toi ensin. Noin. Sitten tämä. Kans tänne. Tänne. Siinä. Sitten voidaan laittaa. Noin. Tuonne. Näin ja. Näin ja. Sitten otan sen. Mötikän täältä. Noin. Mytikkä. Noin. Vielä tämä mytikkä.
Metikkä täältä kanssa. Näkyykö siitä mitään? Missä laatikko on tässä? Näkyyhän siitä. Näkyy se laatikko. Vähän sieltä tänne. Nyt näette sitä. Noin. Sitten kiepataan. Ei ihan niinku kauhean kiverä, että pysyy ihan, mutta sillain suurin piirtein. Suurin piirtein. Sitten me pistetään mitäs. Katsotaan toi vielä. Taas se sitten. Joo, viimeiset. Sitten tuo tuohon. Sitten tämä mötikkä tänne palautuu. Tarvitaan. Noin, sitten me voidaan laittaa. Sitten, noin, nyt ne on laitettu tuonne noin. Ne. Ja tuota. Sitten vähän myöhemmässä vaiheessa niin tulee teille toi jouluvalojen asennusvideo, niin voisin tän tehdä, kuulkaa. Vähän myöhemmässä vaiheessa teille niin tuota. Haloo. No. Haloo. Otetaan täältä. Noin. Hetkonen sanoo putkoneen. No, otetaan täältä. Solo. Noin. Nyt. Niin hetki pieni, otetaan